Meitsi on Robbe ja tervetuloa uuden Minecraft-videon pariin. Aamuisen Minecraft-videon. Oho, nyt sä otit vähän turpaa heti saman tien. Aamuisen Minecraft-videon. Lyön saa pihvillä. Get some beef! Ja kuten huomaatte, osa asioista muuttunut. Mulla on mikrofoni. Me palataan Kassun kanssa eri tiloissa. Mä puhun Kassun kanssa Discordissa. Kasper, mitä me tehdään tässä videossa? En mä tiedä. Meillä on enää 2 ironia. Ja mä käytän ei, paitsi että ei ole. Meillä on enemmän, koska mä kävin mainaamassa vapaa-ajalla. Ja siitä mun pitikin sanoa. Käydään ekana kattoo meidän viljoja. Ja käydään tokana kattomassa mun uutta louhosta. Miltä kuulostais? Hyvältä. Ai niin, mä en ole vielä esitelty. Kuka sä oot? Kasper. Ja minkä ikäinen sä oot? 9. Ja ihan oikeesti mä vihaan tän peli. Tää lagittaa niin paljon. Aaaaah! Mulla oli ihan sama. Mun pitäis muuten varmaan laittaa kengät jalkaa. Hei, katso, tänne on nyt jatkunut nää portaat tänne. Häh? Tänne on jo tullut joku... Missä sä oot? Tuu tänne portaille. Oho, tätä ei kyllä ollut viimeks. Mitä täällä on? Mikä tää ääni on? Onks tää sauna? Onks tää sauna? Mä en oo ikinä nähnyt Minecraftissa saunaa. Mitä ihmettä? Tyyppi sauna on ihan viimeistä päivää. Kui chilli. Kato, sit täällä on vielä alla sen jälkeen. Onko? Mitä? Joo. Kulmissa on poreet. Tuu. Kato, keskellä on normaalia, kulmissa on poreet. Kato, joo. Me kulma. Onpa tää tyylikäs. Tää on kunnon rauhoittava spa. Tästä on hienot näkymät kans. Ja näkymis puhe ollaan. Kato, mitä tuolta näkyy. Sieltä näkyy meidän viljafarmi. Ai, täällä on ihan pyyhkeetkin tehty. En, kun venää messien kyykkyyn. Miltä näytät? Näytät siis siltä, että sä oot pöntöllä. Mut hei, aika random tää porealasmesta täällä. Tuppa tänne. Ihan ekana testataan nyt tätä meidän viljafarmia. Mä oon odottanut tätä niin pitkään, että mä pääsen painamaan. Vai haluatko painaa tätä nappia? Mä haluan painaa nappia. Ootko valmiina? On. Wow! Ja sinne meni ja nyt ne on chestissä. Ei kun mä taisin vahingossa kerätä ne tosta matkan varrelta joka tapauksessa. Miten tää nyt saadaan niinku takaisin? Rani, onks tää se kaivos? Ei, tää ei oo se kaivos, tuu pois. Täällä on se kaivos. Mä mainasin tätä vapaa-ajalla, koska mä tiedän, että te ihmiset ette jaksa kattoo, kun mä mainaan. Niin, mä tein tän vapaa-ajalla. Tässä on vähän video taustalla. Ei mitään sen kummosempaa. Mä löysin muutamat timantitkin. Löysitkö? Joo, oh löysin. My god. Siksi mä tein itselleni Timu housut myös. Mä nyt vielä käyttää. Eikö timantti housutkin sulle? Mä tein timanttihousut joo. Jos mä en saa mitään timanttikamua. Sulle on timantteja. Me unohdettiin laittaa ne viljat takaisin. En mä jaksa viljellä. Laitetaan sinne töihin muutos tommonen maanviljelijä. Laitetaan siihen vielä lasikasta. Mistä sä palkkaat itsellesi maanviljelijä? Niin me voidaan hakea kylästä. Siis onks oikeesti näin? Joo, nehän voi viljellä. Tää? Timanttia. Tommosia yppyjä. Sä voit ottaa vaikka noin. Mut sit tuu katso tää. Missä se oli se hissi? Tää on se hissi. Tän mä tein, että me päästään sinne hotellille. Ja sit katso, kuinka korkealle me tultiin nopeasti. Tuo on vähän vaarallista tulla tästä ylös. Ja olisiko aina laittanut sinne sen salapaikkaan lisää kavaa? En osaa sanoa. Onhan täällä. Eiks toi ollut sama kuin vanha? Se pallokala on ihan kauhuissaan tuolla, kun me tultiin. Kokeilin sitä hissiä alaspäin. Tai no, sehän on vaan ihan raaka pudotus tänne. Ja Roni kuoli. Ups. Oh! Oh! Hei, tilaajalupu. Ai niin, totta turiset. Viimeksi oli 180 000 tilaajaa, nyt on 188 000. Hei, mä ajattelin, että me voitais tässä jaksossa käydä tuolla Netherissä. Miltä kuulostais, Kassu? No mennäänkö Nether-portaalille? Mennään vaan, 188 000 tilaajaa, mitä ihmettä? Ota tulen kestävyyden taikajuomia sieltä chestistä arvotavaroista. Se on kyllä ihan hyvä idea. Sillä välin ihan pieni hetki, katsojat, katsokaa tätä. Löysin redstonea. Mutta mitä mulla on sulle? Mulle? Onks sä tehnyt tämmönen? Joo. Kato tätä selkää. Onks sulla ollut tuli päälle? Ei. Mä laitoin sen äsken päälle. Siinä meidän Minecraft-ukot. Tässä on Robberage-versio. Mulla on päällä Kassurage-versio. Sä mallit tätä päälle? Joo, totta kai. Se on kivaan tuntunen. Oh, se on ihan sikapehmeä, eikö se ookki? Joo. Onks se ihan hyvän kokonen? Joo. No niin, tää on sikasiisti. Mitä hitsii? Tää on ihan törkeen makeen näkönen. Damn. Toi silkä on kyllä hieno. Let's go. Mulla on valkoinen bra. Hei, Hikipannassa on näitä nyt myynnissä. Eli descriptionissa ja kommenttikentässä on linkki, mistä sä voit hommata itelle samanlaisen. Eli hikipanta.fi ja siellä on sitten Robbe. Käy sieltä tsiigaa, jos haluat itelles tämmösen. Ai niin, vielä näistä sen verran, että tässä on niinku mun Minecraft-skini, siinä on Kassu Minecraft-skini. Tästä on versio, missä Kassu ragee, ja sitten tästä on versio, missä Robbe ragee. Kassulla on se Robbe ragee-versio, mulla on Kassu ragee-versio. Bäh. Mutta hei, mennään sinne Netheriin. Joo. Mä lähden sinne nimittäin nyt. Venää, voiko se auttaa? Me ei pitää nähdä samaan aikaan. Mulla on vähän sun lagi. Mun lagaa tää ihan sikan tää minä. Mun näkyy, että sä vaan seisoisit. Sit sä aina yhtäkkiä vaan teleportaat eteenpäin.
Ai niin, jo täällä on nää, kun sulla kävi pieni tappelu. Hei, muistaks, tässä on vissi jossain lähellä täällä siis toi. Täällä ei olla oltu hetkeä. Ai niin, mun oli ottaa ne taikajuomat messiin, voi hitsi. Ottaa kaikki Fire Resistance. Onks ne sulla missä? No siellä arvotavarat chestissä. Hei, me voitais yrittää nytte löytää se fortressi ja oikeesti edistyä ja päästä endiin. Tuo on myös vähän kultaa mukanas. Miks? Täällä vähän nää rakee niinku nää. Kannattais tehdä varmaan niinku noi saappaat. Ei kun saappaat on huono, kypärä on ok. Miksei saappaita? Koska sä tarvit hyvät armorit putoamiseen varalta. Täällä oli vaan yksi tulen kestävyys. Sä oot juonut kaikki muut. En oo, mä en oo juonut yhtäkään. Täällä oli vaan yksi. No mä otan lumaton kultaisen omena sulle sitten. Meillä ei itse asiassa olla kultaa sen kummemmin. Me käytettiin silloin kaikki kulta siihen tilalukuun. No sieltä saa kultaa. Hei, mä otan ehkä tästä checkpointit. Ota meidän tästä vanhalta talolta. Ainakin mä otan. Oi vitsi, mä löin sitä! Mä löin sitä vahingossa! No tuu äkkiä takaisin. Ne tuli tänne takaisin! Miks sulla näkyy, että sä vaan seisoisit? Joo, kiva. Mä melkein kuolen ton lagauksen takia. Tänne ylös. Niin, onko sä ennen huomannut, että ainun kämpälle menee tostakin reitti tonne? Oho! On se ainun kämppä. Mut kato myös tänne. Mikä toi on? Tuolla on. Mitä? Mut näit tuo ylhäällä? Joo, tuolla on se ainun kämppä. Niin sinne menee vissiin täältä reitti. Mennään sinne ainun kämpälle. Katsotaan, menisikö sieltä joku tommonen tunneli tonne. Mä kiipeen täältä nyt ainun kämpälle. Meillä on nopeampi reitti nyt ainun kämpälle. Missä voit tietää, että siellä on tunneli? Kuitenkin sinne on, kun miten tonne mukaan muuten pääsis, kun ei siitä viitti rikkoa mitään lasia. Niin mä oon kohta täällä ainun kämpällä. Mitä? Mä oon suoraan sun perässä. Mitä tää mainouskohta on? Oho. Siellä vissiin suunnitellaan jotain. Suunnitellaan. Joo, tää on se ainun kämppä. Tää on joku valtava lato. Ei, tää on ainun kämppä. Ei kun on tää. Ei kun toi on ainun kämppä. Mikä vee tää on? Tää on joku valtava lato. Ei hemmetti, meidän pitää kuule laittaa, alkaa tuomaan tänne eläimiä. Hei, tuu tänne ylös. Meidän pitää tuoda tänne eläimiä. Kelaa omat siat, lehmät ja kaikki tänne. Täällä on tää mun hevonen. Tää on ollut täällä niin pitkään. Tuolla on se helikopterialusta. Miten me ei nähty tätä silloin, kun me etittiin sitä apteekkiä? Mennään ainoan kämppään tänne. Täällä on kuitenkin jossain joku salareitti sinne. Mitenköhän sinne paikkaan sit kuuluis mennä? Mä en edes valehtele, että mä haluan dirttiä täältä mukaan tonne Netheriin. Pitäisikö meidän kanssa seuraavassa jaksossa tulla täyttää tää eläimillä? Ehkä. Mennään nyt sinne Netheriin ja sitten seuraavassa jaksossa tulla täyttää tää eläimillä. Ei, mutta onko juttu, mikä jäi vielä kattomatta? Ai niin? Mä menen täällä pientä oikoreittiä. Mä lyö. Mikä hitto tää on? Niin tuonne päästään. Mitä se lukee? Nykytaiteen museo. Tää on vaan kuin museo. Onkohan tää ollut täällä ennenkin? En mä tiedä, mutta me ollaan niinku veden alla. Täällä on kuitenkin jonkun näitten taulun takana jotain. Mä aina epäilen sitä. Tää on kyllä ihan siisti juttu. Nykytaiteen museo. Mä menen nyt Netheriin vaikka yksin, ihan sama, mua kiinnostaa. Mä lähden nyt etsiä sitä fortressia, että me saadaan niitä Blaze Rodeja ja päästään tässä pelissä eteenpäin. Mä jotenkin lähdin jonnekin ihan ihmeen paikkaan. No, meitsi menee nyt Netheriin. Oh my god, miten nää mulla edelleen vihasii? Edelleen. Sieltä tulee tulipalloa, ouch. Katso, että mistä mä voin tietää, missä suunnassa on fortress? Pitää vaan etsiä, sit sä löydät sen. Endermania 2. Rudi, tossa on 2 Endermania. Joo, mä oon jo matkalla kuule etsimään sitä hienoa mestaa. Oikeest. Täällä ei sovi lagaa mulla, koska muuten mä oon kuollutta kania. Tää tulee olla aikamoinen ristiretki tää homma. Menikö se näitä soihtuja pitkin? Ei, mä en lähtenyt soihtujen suuntaan. Mä lähdin koordinaatteihin kohti. Mä osaa kattoo koordinaatteja. Mä saan molemmille kypärät, just. Kultakypärät. Mä annan sullekin tästä. Missä sä oot? Tänne muuten varmaan kandee tehdä chesti. Joo, toi tulee tuolta, hei toi sit toi yrkki. Ei toi mitään meille tee. Noi pikku ei enää tee mitään, noi. Tekeehän. Ai ne pikkutyypit. Joo, mä just otin hittiin. Ei ne tee, kun ne vaan johtaa, ei ne tee sun damagea. No mä otin just hittiin niistä. Mä jätän tänne nyt turhiin arvotavaroita. Oi, tuota karttaa mä en voi menettää, herra jumala. Mä en kuole. Miksi mä olin lähellä tippua tohon? Mä en kuole. Pysytään tässä samassa suunnassa. Siitä vaan läpi. Kiva, kun mulla ei ole mitään mieltä tehdä pikkiä. Onko sulla yhtään ironia mukana? On mulla 18, mutta pitäisi sulattaa. Mulla on 64 hiiltä. Sun on parempi olla sit kuolematta. Nep, valaistaan. Älä noin paljon laita torcheja, tuut hukkaamaan. Ei, mulla on ihan hirveästi hiiltä edelleen. Ja torcheikin on vielä ihan hirveästi. Torcheja. No niin, varo. Älä sit missään nimessä työnnä mua vahingossa. Joo, mä heitän tähän torchin, niin me muistetaan, missä me ollaan tultu. Tai valolta ei. Oh my god, mä menisin tippuu tonne. Mä näin. Oh, tää on semi vaarallinen mesta. Mä oon ihan varma, että meistä jompikumpi tulee kuolee tämän matkan aikana. Joo, se en oo. Täällä kertoo minun. Sit voitais kirjaimellisesti lähteä menee tota merta pitkin.
Missä me ollaan jo? Hei, mennään taas ylös. Miten me tullaan sit jatkossa sit alas täältä? No sit me mainitaan noin blokit alas. Ei sit liikaa eksytä täältä suunnalta, mihin me kävellään. Mennään niinku tiettyyn suuntaan vaan. Oh! Oh! Tekee ihan hirveesti damagea. Oh! Kannattaa kiivetä blokeilla. Noi tekee ihan tolkuttomasti damagea. Mitä näiden piklinien kanssa voi tehdä? Ne voi treidata kullalla. Saisko niiltä Ender Pearlia? Joo. Nähäks me ees Fortressia täällä? Täältä on ihan mahdoton löytää Fortressia nykyään. Se oli ennen paljon helpompaa. Täällä on niin sumustakin. Ei hittoa. Mulla ei varmasti tule blokkeita tähän ylitykseen. Ota noi tosta. Oh. Mäkeen tuuppasit mut alas, bro. Oh, mä olin niin lähellä just tippu. Please, älä tipu. Sä oot niin lähellä tota reunaa. Pelottavan näköistä kyllä vielä lagittaakin. Mennä tuohon, tossa on sivulla blokkei. Mennä siihen. Nyt me voidaan vaan kaivaa. Joo, ala hakkaa, mä otan tästä vähän. Oh! Kuolikko. Oh, melkein, jos mulla olisi ollut potioni. Minne sä tipuit? Mä olin ihan, että mitä tapahtui. Kiva, mä hakkasin vahingossa legit väärän blokin, niin se avasi ton reitin. Tuot tulee sit laavaa alta. Mä en olisi halunnut olla tossa tilanteessa. Joo, en mäkään mielelläni ollut tossa tilanteessa. Haluatko sä tämän kultaisen omenan itelles, jos sulla kävisi tolleen? Joo. Mä otan nää kuort sitten. Ota se sun invii, ota se sun vaikka sun miekan viereen tai johonkin, missä saat sen tosi nopeasti. Joo. Ota on lumattu. No tästä tulee niitä blokkeja ainakin. No sepä se. On hyvä puoli. Häh? Suosittuja turistikohteita. Löysis mä netheriittiin. Miks mä sain tommosen netheriittijutun? Mitä toi meinaa? Tutki kaikki netherin biomit. Me saavuttiin siis äsken jollekin uudelle netherin biomille. Siinä on kultaa. Mä oon vähän pelottaa, että me ei löydetä takaisin. Kyllä me löydetään, mä osaan ne koordinaatit sinne, ei se ongelma. Jos me selvitään tästä ilman kuolemaa, niin ollaanko me hyviä? Mä luokittelisin kyllä meidät ihan hyviksi. Oh! Mitä siellä? Tuu tänne! Tuolla on uusi bioma! Tuolla on Enderman biome! Enderman biome! Mitä se meinaa? Siellä on endermäneisiä biomella. Eli endermiehi. Toi sininen tossa. Mä en tuu kuolee tällä matkalla ainakaan näillä expoilla. Luuleks sä edelleen, että jompikumpi meistä kuolee? Kyllä mä vähän epäilen. No sä oot sit sinä. Isolla todennäköisyydellä kyllä. Eikö se Fortressi sit oo mukaan joku biomi? Ei, sehän on vaan niinku linnoitus. Roni venaa! Joo, tuu vaan perässä. Et oo tosissaas. Voiks sä... Tipuit sä laavaa vai? Ei, kun mä tipuin niinku... Siinä mä menin niitä portaita, niin menin portaista ohi. 2 tuntia myöhemmin. Pystytkö sä hakata tonne alas? Pystyn. Olis muuten laava ollut aika lähellä. Mä voin sit ite mennä sinne, et sä et tota vahingossa niitä mun kamoja. Just kun kehuskelit, et sä et tuu ainakaan kuolee. No, se oli vaan vähän... Expat lähti. Mä katsoin, että me löydettiin Fortressin, mut ei se... Ei ku hei! Onks toi? Minne sä menit? Mä taisin löytää Fortressi. Mä oon täällä semmin lähellä, mihin sä delasit. Tästä pitäis päästä ylös. Onks sulla blokkeja lähteä ylös? Ei. No ota tästä. Pääset noilla saleen ylös. Joo, uskon. Sait sä valtaosan sun kamoista backiin. Periaattees... Ja nyt ne on laavassa. Hei, ihan oikeesti, tää mun peli lagittaa niin paljon. Sä vaan kyllä hyppäsit ohi, mä näin. Ei, mä rakensin, sit se vaan heitti mut alas. Nyt ärsyttää. 2000 vuotta myöhemmin. Sulla joo, oli varmaan mulla ei oo mitään. Millä mä hakkaan tai millä mä teen ei, mitään? Ei, älä. Tehdään sulle pikaksi. Ei oo, mut tarvitsee varmaan myös miekan. Puutkin lähti laavaa. Ja nyt vaan pidät spacea pohjassa ja rämpität right-clickiin. Mulla on enää yksi blokki. Joo, mä kaivan sulle tästä blokkiin. Oh, nyt tää alko... Oikeesti nyt tää alko niinku kriippaa. Mitä alko? Et mä tipun. Niin missä sä näit mukaan Fortressi? Tuolla on tota... Ainakin tuolla Fortress-kiveä tuolla, mutta mä en tiedä tarkoittaako se mitään. Kyllä se sitä tarkoittaa. Missä on Fortress-kiveä? Ja nyt mulla on kaikki expat mennyt. Ei se haittaa. Niin toi on mun mielestä sitä Fortress-kiveä. Ei! Se on normikiveä, mutta siellä on ihan hirveästi kultablokkeja, herra jumala. Se on Bastioni! Se on se, missä on ihan hirveästi, siellä on muuten bruteja. Mitä? Mä en ymmärrä tästä yhtään mitään. Bastionikin on semmonen linnoitus. Metsi hakee noiden kultablokit. Sitten täällä on semmosia tyyppejä, jotka tekee aivan hirveästi damagea. Ai on. Nyt kannattaa todellakin varoa. Joo, tässä on tosiaan kultablokkeja, meitsi kaivaa nää pois. Ai niin joo, mulla ei oo mun kultakypärää enää. No tehdään näis, tässä on ihan tolkuton määrä kultaa. Tää tuolla löytyy chestes ihan hullua kamaa. Ai voi. Joo, lumattui timanttikamaa ja kaikkea. Tossa tuli 2 stackia kultaa. Mitä?
Tarvitsä kengätkin? Kypärä ja housut. Näin saa muuten nähdä, jos rikkoo blokkeja. Ne suuttuu. Kultablokkeja vai mitä blokkeja? Ne suuttuu, jos avaat chestin muutes. Oikeesti? Joo, jos ne näkee sen. Suuttuisin mäkin, jos joku tulisi avaa mun chesti. Sä tulit ihan just delaa, mä lupaan sulle. Tuu pois sieltä, oikeesti. Miks? No tosta syystä. Ja sä olit muuten ihan oikeassa siinä, että mä delaan. Ou, mulla on 3 HP. Jos nyt tuut pois sieltä, niin kuin mä pyysin. Netheri on mun inhokipaikka. Joo, en mäkään tästä kahdesti nauti. Me ollaan jo ihan tolkuttoman kaukana kaiken lisäksi. Soul Sand Biome. Sitten yli kohta me huomataan, että me ollaan menty jotain ympyrää. Kohta me tyyli huomataan, että me ollaan menty Fortressin ohi. Enchantettu Golden Apple on muuten laavassa. Ai niin, se lensi sulla laavaa. Joo, ei olisi ehkä pitänyt antaa sitä. Kun mähän en kuollut silloin laavaan. Oh my god, bro! Nyt kierretään. Ei sentään ollut silleen, että oltais tiputtu tonne. Hei, saavuttiin. Miksi tää näyttää jotenkin siltä, että me oltais kierretty jotenkin ympyrää tai jotain? Ei me olla, sen sijaan katoppa tää trikki. Onks toi se mun oma? Miten mä pääsen nyt alas, toi se mun omaa juomaa? Joo, mä teen tulee rappuset, älä huoli. Ei, älä vaan sano, että me ollaan kierretty... Ei me olla kierretty ympyrää. Ei, mut hetkone. Tää näyttää siltä, että tässä olisi jossain ihan vieressä. Tiput tähän, sit tiput tähän. Oh my god! Oh god, Kassu! Tuolla on vissiin fortressi! Tuolla on fortressi! Joo, fortressi! Vihdoin! Nyt ei saa kuolla. Me ollaan ihan sikakaukana. Mä en voi uskoa, että se oikeesti loput löytyy. Sit täällä ei oo playspawneria, niin sit me ollaan silleen... Venää, mulla loppu blokit, venää. Ei, ne lentää melkein alas. Mut onks tässä vieressä suoraan bastioni? Tossa on myös bastion. Oh my god, menäisin kuolla. Oh, vitsi, toi oli riskihyppy. Kauhea linnoitus. Oh my god, varo! No tää on tosiaan kauhea. Oh, Blaze! Tätä ei saa nyt munaa. Meidän pitäis olla kilvet! Oh my god! Molemmissa suunnissa on! Mä kuolin. Kuolitko oikeesti? Mulla on 1 HP. Noniin, oo siinä vaan. Eikö sulla safkaa? Ota toi. Ei todellakaan. Mä saan saleen kilven. Mitä se tehtiin, Kassu? Mut se vaatii 1 raudan. Joo, mulla on 1 rauta just sattumalta. Ah, tolleen. Blaze. Oh my god, tää oli ihan sika tärkeä juttu, että mä löysin ton. Okei, mä sain Blaze Rodin noilta. Mut kato! Mahtavaa. Sanois me kahdella Blaze Rodilla tehtyä mitään? Pystyykö sillä voittaa peliä? Ei. Tuu tänne, tuu tänne! Oh my god, täällä on ihan tolkuttomasti jengiä. Mä kiusaan noita. Tää on ihan semi-intensiivistä. Kato tässä! Tästä pystyy. Mitä pystyy ampua tosta alta? Ei, Runi, onks toi nyt fiksua avata se? Ei, miksi sä semmosen tapoit? Nyt kaikki tommoset suuttu sulle. Paljon me nyt tarvitaan näitä vielä? 3 enää. Mitä siellä on? Ironia. Hei, voitko tehdä mullekin kilven? Joo, voin. Mulki on nyt tää kilpi. Nonni. Ha! Vihterluuranko surmasi olennon Kasper Kassu? No luulen, että sä oot olento. Oho. Ei, mulla lagaa. Oh my god, äkkiä poistuin pelistä. Ei muuta kuin takas. Kiva, kun mäkin kuoli. Kuolitko? Miten me sinne mennään? Mä muistan, missä on. Yksi ikuisuus myöhemmin. Hyvät ihmiset, me ollaan kuvattu siis tätä videoa 2 tuntia nyt vähintään. Tää on ollut siis semmoista säätöä nyt. Mä oon sanonut, että Blaze Rodea ainakin 8, mutta mä en tiedä. Mulla on jotenkin semmoinen muistikuva, että niitä tarvii se enemmän. Se vaatii 8. Mut sit mitä jos sulla kuolee niitä enderpearleja, kun sä heität niitä? No siitä tuli taas 1 lisää. 8 olisi oikeasti se oikea, millä oikeasti pärjää jo todella hyvin. Pystyn mä torchella blokkaamaan tuossa spawneri? Pystyt. Meitsi leikit taas delas. Pystytkö mennä siihen kohtaan, missä on ne? Silleen, että kun mä spavnaan siihen, niin mä en saman tien. Oh my god, mitä hittoa? Mä en kuollu. Jollain uskomattomalla todennäköisyydellä mä en kuollu. Mä en ymmärrä miten. Häh? Mulla on tää nyt vähän tiukat paikat. Täällä on vähän muurin takana suojassa. Tiukat paikat muurin takana suojassa? Kassu, nyt lähdetään backiin. Me ollaan kuvattu tätä jaksoa niin pitkään. Anteeks! Voi luoja, oliks sulla mitään tärkeet? No kaikki kamat. Joudus mä leikit venaa, taas sä kävelet tänne. Hei niinku ihan oikeesti. Toi oli oikeesti lagi, mä en tehny mitään. Aikanaan. Hei! Mä tunnistan tätä mesta. Älä kohtaa, että kuolit. Meidän pitäisi olla ihan näillä hetkillä täällä. Ja siellä se on! Ihanaa! Mä vihaan tätä jaksoa niin paljon. Tää oli maailman kamalin jakso tehdä. Tää oli niin stressaavaa, mä en enää ikin tuu Netheriin. Tää on mun inhokkipaikka tää Netheri. Ja me ei otettu niitä enderpearleja. No niit voi treidata. Toi oli varsin inhottava jakso tehdä. Kassu, lopetetaan tää video. Ei, tänne tulee nugettimies. Tää on nyt mun arvokkain arvotavara koko pelissä. No ainakin tän meidän tekemisen jälkeen. Jos me ei lopettaa tää vaikka siellä saunassa. Lopetetaan saunassa. No lopetetaan saunassa, joo.
Tuu saunaa. Täällä on hyvä olla. Mä et saisi niinku oikeassa kielämässä. Kiitos kun katsoitte tämän kaikkien aikojen raskaimman Minecraft-episodin. Tämä oli raskasta. Mistä mä sain talutushihnoja noin paljon? No mun! Onko? Mä hei! Sain chesteistä. Mehän voidaan seuraavassa jaksossa sit hakea niitä eläimiä meille. Niin mä sain niitä chesteistä. Tässä on sulle. Me voidaan ensi jaksossa hakea niitä eläimiä sinne maatilalle, eiks vaan? Jos sä haluat ostaa itelles upeeta merchia, bruhuppari, robberage tai kassurage, vai niinku kassula, niin näitä saat hikipanta verkkokaupasta. Käy homma omas. Sit sä kuulut virallisesti Robbe gängiin ja saatat päästä outro yhteyteen. Mut hei, ei mulla muuta. Oikein suuret kiitos, kun katsoit. Me nähdään seuraava video parissa kassurin lopetuksen. Noniin, moi moi.